sillä tavoin vain, että... No, Helsingin perussuomalaisten piirin ja yhdistyksen puolesta haluamme kunnioittaa sotamme veteraaneja, muistuttaa nykynuoria siitä, mihin nämä ihmiset ympärillä olevat haudataan, nuoria keskimäärin 20-21-vuotiaita sankarivainajia, että osa oli lähes 6 vuotta sodassa. Että nyt jos joskus vähän on vilu tai aamulla ahdistaa, niin kannattaa tulla tänne muistelemaan, että talvisodan pakkasia ja kannaksen murtumista ja muuta suuria sotatekoja, mitä nämä ihmiset, miehet ja naiset on Suomen puolesta tehneet. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille ja veteraania kunnioittanen Helsingin perussuomalaiset. No niin, Anne juuri tuossa äsken settelee ja sitten on tässä vähän aikaa. Noin, kiitos. Hyvä. Katsotaan vielä, että tuli. Tulipaloa niin kuin noin riippuu. Niin, ihmeellä näitä kalasin näkyy jo paljon. Saiko lisää? Tää on vähän